Suomi haluaa olla vetytalouden ykkösmaa Euroopassa ja me täällä Kaakkois-Suomessa haluamme olla mukana edistämässä tätä. Täällä Kymenlaaksossa meillä on halu vastata vihreän siirtymän vaativiin muutoksiin ja seudultamme löytyy vahvuudet vetytalouden menestykseen. Uusiutuva vihreän energian saatavuus Kymenlaaksossa on erinomaista ja se on myöskin hyvin edullista hinnaltaan. Meillä on tähän teolliseen historiaan perustuen hyvin vahva energiainfrastruktuuri, eli kantaverkkoyhtiö Fingrid yhdessä paikallisten verkkoyhtiöiden kanssa on valmiudessa edelleen kehittämään tämän sähkön saatavuutta alueelle. Ja meillä on myöskin syntymässä merkittävää omaa energiantuotantoa tässä uusiutuvassa sektorissa, niin muun muassa aurinkovoiman puitteissa. Kaakkois-Suomessa sijaitsee erittäin tärkeä metsäteollisuuden keskittymä. Ja täällä on saatavilla runsaasti bioperäistä hiilidioksidia, sellu, paperi ja energiateollisuudesta. Hiilidioksidin talteenotto ja jatkojalostus vihreän vedyn avulla mahdollistaa fossiilittomien lopputuotteiden, kuten synteettisten polttoaineiden valmistamisen. Kymenlaakso on yksi Suomen logistiikan pääsolmukohdista. Meillä sijaitsee tällä alueella Suomen suurin yleissatama Hamina-Kotka sekä Suomen ensimmäinen kuivasatama RRT-terminaali Kouvolassa. Merkittävä osa vetytuotteiden markkinoista sijaitsee Suomen rajojen ulkopuolella, jolloin laitosten sijainti lähellä vientisatamia on erittäin olennainen asia. Ja toimiva logistiikka tarkoittaa myöskin selkeitä kustannussäästöjä niin raaka-aineiden kuin lopputuotteiden kuljettamisessa. Ja sataman miljöissä myöskin toimii tämmöisiä yrityksiä, jotka kykenevät tarjoamaan varastointi- ja kuljetuspalveluita näille yrityksille. Kaakkois-Suomessa toimii vetytaloudesta kiinnostuneiden toimijoiden perustama yhdistys Suomen Vetylaakso ry, jonka tarkoituksena on puhtaan energiantuotannon ja vetytalouden edistäminen itäisessä ja kaakkoisessa Suomessa. Me elinkeinoyhtiössä yhdessä kuntien kanssa halutaan auttaa vetytoimijoita soveltuvien tonttien löytämisessä, hiilidioksidilähteiden kartoittamisessa sekä verkostoitumisessa seudun avaintoimijoiden ja muiden yritysten kanssa. Tervetuloa Kymenlaaksoon!